Hyvää huomenta ja tervetuloa meidän vikaan päivään Okinawassa. Siis sanoin tästä viime videollakin, Okinawa on ollut mun lempipaikka täällä Japanissa ja tuntuu surulliselta lähteä täältä, mutta se on elämää. Joskus pitää jättää hyvätkin asiat taakse, vaikka kuinka pahalta se tuntuisi. Meikäläinen pesi eilen pyykkää, niin nyt pitää ottaa vähän pyykkää pois. Tää oli hyvä pestä just pyykkää, kun lähtee seuraavaan kohteeseen, niin on pyykit ja vaatteet kaikki valmiina. Otetaan nää alas ja lähdetään aamupalalle. Tässä on aamupalavaihtoehdot. Mä oon ottanut tän ja ottanut tän. Näissä on mun mielestä eniten proteiinia, ainakin näyttää siltä. Tääkin näyttää aika hyvältä, mutta siinä on mun mielestä vähemmän proteiinia yleisellä tasolla, niin sen takia mä en piti ottaa sitä, kun näissä on muutenkin aika vähän jo. Ja nää näyttää myös parhailta niin kuin yleisesti, niin otetaan taas jompikumpi näistä. Esimerkiksi tääkin näyttää tosi hyvältä. Mut verrattuna tähän siinä ei ole niinku yhtään proteiinia. Meikä otti pannukakku, pekoni, kananmuna totta kai. Mä otin nyt juomaks. Mikäköhän tää oli? Strawberry lemonade. Sekoitetaan sitä vähän, kun toi siirappi on tuolla pohjalla. Siis tää aamupala täällä on ollut ehdottomasti paras aamupala, mitä mä nyt oon syönyt Japanin hotelleissa. En oo kauhean monta aamupalaa syönyt, kun on ollut halpoja hotelleja, mutta tää on ollut paras. Semmonen makeen ja happaman, no sitruunan ja mansikan sekoitus. On niinku hyvä aamupala vaan. Tälle päivälle ei oo yhtään mitään suunnitelmia, koska tää on vikapäivää. Mä olin vaan rentoutua, käydä rannalla, ottaa aurinkoa, uida ja niinku nauttii elämästä. Ei niinku mitään aikataulua, ei mitään kiirettä. Okinawa on ollut mahtava paikka, on nauttinut joka päivästä ja viihtynyt tosi hyvin. Valitettavasti kaikki hyvä loppuu aikanaan ja huomenna on tosiaan lähtö suureen kaupunkiin, mutta joka tapauksessa on innoissani siitä, vaikka tuntuu vähän surulliselta lähteä täältä. Ja täällä on myös alkamassa just sadekausi tuossa huhtikuun lopussa / toukokuun alussa. Ja mä olin just parhaaseen aikaan täällä niin kuin toukokuussa. Täällä on aika hyvät säät ollut. No totta kai on ollut vähän sateisia päiviä, mutta ei ole ollut semmoista kunnon sadekautta vielä, niin on päässyt nauttimaan oikeasta auringosta, on päässyt nauttimaan paikallisista tavoista, paikallisuudesta, ihmisistä ja kaikesta ylipäätään täällä olemisesta. Ollut niin mahtavaa. Kaunis pikku ranta. Mä en tiedä jäänkö mä tähän rannalle vai suuntaan tuohon toiselle rannalle, Torire Beachille. Sinne on joku 2 kilsan matka Mapsin mukaan, mutta jos mä kävelen vaan tätä rantaa pitkin tai tätä reunaa pitkin, niin se on varmaan kilsa sanottuna. Tuolla näköjään näkyykin se toinen ranta, kattokaas. Kattokaas. Ja toi näyttää vähän paremmin ylläpidetyltä kuin tää ranta, missä mä nyt oon. Mennään sinne, näyttää ihan hienolta. Siellä on joku riippuliitääkin, en tiedä näkyykö se videolla, mutta joku siellä ilmassa on. Katsotaan onnistuuko mosolappi vielä. En oo tehnyt nyt pari viikkoa. Kerran oon tehnyt täällä Japanissa aikaisemmin. Helposti onnistuu, let's go. Tuli heti ihan sikakuuma. Täällä Okinawassa tosiaan on amerikkalainen armeijan tukikohta. Niin täällä lentelee koko ajan noita lentokoneita ja helikoptereita niin ihan jatkuvasti. Nämä viime päivät on yllättänyt mut kuumuudella. Mä en odottanut, että olisi näin kuumia päiviä, kun on luvannut vaan pilvistä. Mutta vaikka täällä onkin pilvistä, niin silti on lämmintä. Et nyt on 26 astetta lämmintä ja mun henkilökohtainen mielipide on, että 28 on täydellinen lämpö. Silloin on niin kuin tarpeeksi kuuma, mutta ei vielä liian kuuma. Sanon samalla kun hikoilen vaatteeni meräksi, mutta niin kuin mä tykkään helteestä, sehän se onkin. Sen takia mä tulin Okinawaan. Tuossa on toi Yhdysvaltojen armeijan tukikohta. Ja mä menisin kävellä sen läpi, kun Maps näyttää ihan kasuaalisti, että joo, kävelet tosta läpi tonne rannalle. Niin mä olin sillä, että näyttää vähän epäilyttävältä. Ehkä mä en
Ehkä mä en mene tästä, että siinä oli vartija ja kaikkeakin, niin mennään nyt kiertotietä. Tulee itse asiassa aika pitkä kävely. Mä luulin, että toi Torrey Beach on siviileille ihan normaalisti niin kuin auki. Mut netissä luki, että saattaa olla joskus kiinni siviileille riippuen ajankohdasta. Ja mä en nyt tiedä, mistä mä löytäisin tiedon siihen, onko se auki vai kiinni. Soittamalla sinne se selviäisi, mutta mulla ei ole tosiaan puhelinnumeroa tällä hetkellä käytössä. Ne on varmaan menen vaan jollakin toiselle rannalle. Mutta nämä kaikki muut rannat on aika kaukana. Meikäläisen hotelli on nyt tossa. Mä kävelin niin kun tonne alas. Ja mä kävelen takas ylös, kun se military base on just tässä oikealla niin kuin tässä välissä. Se pitää kiertää sillai kauheassa kaaressa. Tehdään kompromissi. Meikä kävelee puolet tästä matkasta ja meidän loput puolet taksilla. Go taxi. Code 525. Yeah. Hai. Okay. Toguchi Beach. Yeah. Saakohan tonne uida vapaasti ilman mitään valvojaa? Ei se nyt kauhean kaukana oo. On tää vähän isompi ranta kuin se aikaisempi. Tässäkin jotain merilevää, mutta ei se estä meitä uimasta. UV on tyyli joku 10 tai 9 tällä hetkellä, niin ei viti liian pitkälle se makoilla. Nauttimaan. Meikäläinen suuntaa uimaan ja nauttimaan. Huhhuh. Tuolla vedessä aina muistuttaa, kuinka suolassa toi on. Ai että tää menee suuhun, niin maistuu ihan huolella. Seuraavaksi lukellaan tonne kalliolle. Se näytti, sitä vesi on ihan tosi matalaa. Se on niinku tosi matalaa. Mä itse tykkään enemmän just syvemmästä vedestä. Siellä yhdellä rannalla Nagossa oli semmonen syvempi ranta. Se oli kiva. Mä nappaan ton mun kännykän. Onkohan mulla sitä? Mä muistelin sen, mä pakkasin sen joku päivä mukaan sen mun sukelluskotelon. Joo, onhan se täällä. Tää on ollut aika mid, niin katsotaan toimiiks tää. Mä yksi päivä sukeltelin tällä ja se meni vettä sisään, niin mun kännykkä oli sitten märkä koko päivän. Mut testataan ja katsotaan, voinko mä näyttää teillekin vähän maisemia tuolta veden alta. Nyt ollaan tässä kalliolla. Vähän pelottaa, kun ei oo mitään suojakenkiä ja mä astuin jo kerran kiveen aikaisemmin, kun olin uimassa. Tässäkö on näin matalaa, vaikka ollaan aika kaukana rannasta? No ei olla kauhean kaukana, mutta pikkuhiljaa ollaan. Pieni askel ihmiselle, suuri askel Fabianille. Wow. Meisin kaatuu. Ai. Äijä on just mun yläpuolella. Let's go! Toi näyttää aika hauskalta. En tiedä kuinka hyvin mun ääni kuuluu, mutta tänne selvittiin. Upea ranta ja ylipäätään on ollut upeita rantoja Okinawassa. Vähän harmittaa, etten oo ehtinyt käydä yhtään enempää rantoja läpi, mutta mä oon kyllä käynyt ihan sika monella rannalla jo. Et 2 viikkoa ei millään riitä, jos haluaa käydä Okinawan jokaisella rannalla, niitä on niin paljon. Ja kaikki on niinku kauniita, vähän erilaisia, mutta kuitenkin kauniita omalla tavallaan. Ja oon niinku nauttinut tosi paljon tästä uimisesta ja ihan vaan rentoutumisesta ja sukeltelusta ja snorklaamisesta. Mä vaan opin siellä, kun mä olin sukeltamassa. Käy kattoo se video, jos haluatte nähdä, kun mä menin sukeltaa ekaa kertaa. Mä opin siitäkin pari temppua, että jos pitää laseista kiinni tässä ja puhaltaa nenän kautta ilmaa ulos, niin se vesi, mikä on laseissa, jos ne menee vettä, niin tulee ulos. Sitten kans snorklaamisen suhteen, no muutenkin sukeltaessa pitää katsoa niinku eteenpäin eikä niinkään alaspäin, mutta snorklaamisessa se auttaa kanssa, että se snorkeliin ei mene niin helposti vettä, kun katsoo eteenpäin. Jos katsoo alaspäin, niin menee helpommin vettä. Et niinku yllättävän paljon hyötyä siitä, että kävi sukeltamassa, ja se oli oikeesti ihan sikahuikea kokemuskin. Ja nyt on videoaihe erikseen, mä puhuin siinä videolla niin paljon jo siitä ja gleisasin sitä sukeltamista niin paljon, se oli niin mahtavaa, mutta meikän ottaa hetken tässä aurinkoa, täällä on vielä niin hyvä sää ja lämmin ja aurinkokin paistaa ainakin vähän sen tuolta pilvien läpi. Katsokaa, noin on kaikki kaloja ja tuolla näkyy tumma piste tuollakin, tossa mä uin aikaisemmin. Niin siellä on vielä isompi parvi noita samoja kaloja. Ihan sikasiistiin. Tuohon kun heittäis verkon, niin sais hyvän lounaan. Ja just vähän aikaa sitten sanoin, että 28 olisi musta
optimaalinen lämpötila, mutta täällä on nyt 26 ja tää tuntuu niin tukalalta. Tää ilmasto täällä on niin erilainen verrattuna Suomeen. Kun Suomessa kun olisi 26, niin ei se olisi läheskään yhtä paha ja tukala niin kuin täällä. Niin kuin tää on niin semmonen roskas ilmasto olla jotenkin. Et kyllä tähän varmasti tottuu jossain vaiheessa, mutta mä en oo kyllä vieläkään tottunut, vaikka mä oon täällä 2 viikkoa jo viettänyt. Bussin pitäisi tulla 14.04, niin voitte kommenteissa veikata, että monta se oikeasti tulee, sillä nää on aina myöhässä jonkun 15 minuuttia. Tällä kertaa oli vaan 7 minuuttia myöhässä. Kato. Mä en tiedä mikä näissä Okinawan busseissa on, mutta niissä tulee oikeasti huono olo niissä oloissa. Se bussit ajaa niin nopeasti ja rajusti vai mikä, mutta joku siinä on, että tulee aina huono olo kun menee Okinawan bussiin. Tossa olisi heti mun hotelli bussipysäkiltä. Mut mä haluan käydä kaupassa, jos mulla on tänään leffailta. Let's go! Japanissa karkkivalikoima on vähän huono ihan vaan sen takia, kun japanilaiset ei syö niin paljon karkkia ja sokeria verrattuna vaikka Suomeen. Ja yksi asia, mitä mä oon ikävöinytkin, on ollut irtokarkit, niin kuin tekis mieli. Voiko joku lähettää mulle irtokarkkeja? Ois niin kiva, ai että. Meillä on meidän kana, pasta ja meillä on Peak of Us. Let's go! Tää hetki kun mä katon Last of Usia, niin tää on vaan mun omaa rauhaa, joten palataan askareisiin sitten kun tää video on ohi. Mä tiedän, että tää jakso tulee olemaan, tää on 2. jakso. Tää varmasti tulee olemaan koko kauden rankin jakso. Voitte kommentoida alas, mitä mieltä olitte tästä uudesta jaksosta. Mä en oo vielä nähnyt sitä, niin en voi itse kommentoida. Tosi hyvä jakso. Nyt tulee spoileri, niin jos et oo kattonut vielä Last of Us Season 2 jakso 2, aiot katsoa, niin skippaa eteenpäin, mutta tykkäsin tosi paljon niistä muutoksista, joistakin muutoksista en tykännyt. Paras oli ehdottomasti se, että sinne Jacksoniin, sinne kaupunkiin hyökättiin, mitä ei tapahtunut siinä pelissä ollenkaan, se oli tosi hyvä lisä. Tykkäsin myös monista jutuista, mitä ne piti siinä, koska ne oli tavallaan tosi siistejä siinä pelissä, ne mun mielestä sopi tuohon sarjaankin tosi hyvin. Mutta mä en tykännyt ollenkaan siitä, että Tommy, siinä kun Joel kuolee, niin Tommy vaihdettiin Dinaan. Mun mielestä se oli vähän niinku, tai niinku jos miettii, niin Tommyn ja Joelin suhde siinä tarinassa on paljon deepimpi kuin Dinan ja Joelin, ja mun mielestä Tommyn olisi pitänyt olla siinä. Mut mun mielestä oli muuten tosi hyvä. Tai niin kuin mä tiesin mitä siinä tapahtuu totta kai, mutta niin tykkäsin tosi paljon siitä jaksosta tosi niin kuin eka kertaa kun mä pelasin Last of Us 2 ja Joel kuoli, niin meikä itki siinä kuin pikkupoika. Se oli niin kuin se hittas, vaikka se on vaan videopeli, niin jotenkin se samaistuu siihen. Eikä samaistu, mutta se, niin kuin se samaistuu niihin hahmoihin ja tuntuu, että tuntee ne hahmot, vaikka se on vaan videopeli. Niin mä muistan itkeneeni kun pikkupoika siinä eka kertaa kun mä sitä pelasin. Ja nyt vähän itkin kanssa kun katsoin sitä. En niin kuin samalla tavalla kun mä tiesin, että se tapahtuu. Mutta se on joka tapauksessa surullista, kun se tarina on vaan niin kaunis tuossa elokuvassa, tuossa sarjassa ja niissä peleissä tietenkin. Se on niin kuin upea tarina, huikea tarina ja mä nyt oon tykännyt katsoa noita jaksoja. Sillä kerran viikossa on nauttinut tosi paljon. Mut nytten kello on 4:30 jo, niin mä suuntaan kohta gymille. Meidän pitää editoida uutta videoa tässä samalla, mutta suuntaan sen jälkeen gymille. Let's go! Oli hyvä treeni, nytten saunomaan. Täällä mun hotellissa on aito suomalainen sauna. Mä oon varmaan sanonut joku 3 kertaa näillä aikaisemmilla Okinawa-videoilla. Oho, menipäs höyryyn. Hei, tässä on kans kylmäallas, mikä on tosi hyvä, tosi mukava. Kuvaan nyt vähän klippejä kanssa samalla. Ai, suunnataan vielä. Itse asiassa, no, suunnataan nyt saunaa ainakin. Tässä oli meidän vikapäivä täällä Okinawassa. Huomenna lento siinä 1 aikoihin. Tänään pitää vielä pakkaa ja vähän henkisesti valmistautua totta kai reissaamaan. Sitten pitää lähteä, no herätys on siinä 6:30, sitten 7 aamupala, 9 mieluusti jo ovesta ja hotellista pihalle, koska ne bussit täällä on niin epävakaita ja epäluotettavia. Ei ikinä tiedä, että jos sä lähdet 9 bussilla, sun pitäisi ehtiä 2 tunnit lentokentälle, niin meneekö siinä oikeasti 2 tuntia, vai meneekö siinä 3,5 tuntia, ja sitten tulee kiire lennolle, niin pitää lähteä hyvissä ajoin huomenna aamulla liikenteeseen, ja tässä on kello nyt 8:30, niin vähän pakkaillaan, haluaisin editoidakin vielä, mutta koska mä en halua valvoa kuitenkaan kauhean myöhään, kun huomenna pitää tehdä niin aikaisin, niin vähän tekemistä illasta, mutta tällä hetkellä semmonen tosi jopa ristiriitainen fiilis. Ihan vaan siitä, koska mä oon nauttinut joka päivästä
täällä Okinawassa. Siis jopa niistä sateista päivistä on ollut niin huikeeta olla Okinawassa ja tuntuu semmoiset ristiriitaiset sen takia, koska tuntuu pahalta jättää näin huikea paikka taakse, mutta tietäen, että seuraava paikka tulee olemaan Tokio, niin se fiilis on tosi ristiriitainen, koska Tokio on varmasti mahtava myös ja mä oon tosi innoissani mennä Tokioon, koska mun reissun suunnitelma oli alunperinkin ja musta tuntuu villiltä, että 2 kuukautta on mennyt jo ja koitti tää päivä, kun menen Tokioon. Mutta mun reissun suunnitelma oli, että 2 ekaa kuukautta menee just muualla päin Japania. 2 viikkoa oli tavoitteena olla Okinawassa. Sekin nyt toteutui jo, aika meni niin nopeasti. Ja viimeinen kuukausi Japanissa mä haluan olla Tokiossa. Mä haluan asettua aloilleen kuukaudeksi. Mä haluan rakentaa elämän, vaikka se onkin vaan lyhyeksi aikaa. Niin mä haluan rakentaa elämän ja kokea elämää ja elämistä Tokiossa. Koska mä en ole ikinä päässyt käymään edes noin isossa kaupungissa, puhumattakaan siellä asumisesta. Ja mä toivon, että tää tulee olla ihan sikamahtavaa. Jos siellä on ihan perseestä 2 viikon jälkeen, niin mä varmaan tuun Okinawaan takas. Katsotaan sitten, mutta mä veikkaan, että se elämä siellä on ihan erilaista, mihin on tottunut. Vaikka Helsingissä onkin asunut, Osakassakin vietin 2 viikkoa, mutta se, että on 2 viikkoa eri paikoissa, on ihan eri asia, että on yhdessä paikassa kuukauden, sit rakentaa rutiineja ja tämmöstä. Ja mä oon tosi innoissani siitä, että pääsee kokemaan uutta elämää noin isossa kaupungissa. Vaikka se hinta tällä hetkellä tulee olemaan, että jättää Okinawan taakse, niin joka tapauksessa mä oon tosi innoissani siitä. Ja mä toivon ja uskon, että se tulee olemaan mahtavaa asua Tokiossa. Joo. Ai että, mä oon innoissani. Niin huomenna mä oon jo Tokiossa. Ja sitten ylihuomenna on mun eka kokonainen päivä Tokiossa. Ja voin tehdä ja kuvailla kaikenlaista sieltä. Mutta meikäläinen lopettaa tämän videon tähän. Uskokaa te itteenne, niin voitte saavuttaa mitä vaan. Let's go!